Morjesta, kiva tavata! Samoin, samoin! Voi ei, uusi ihminen. Kohta hän kertoo nimensä ja mun pitää yrittää kuunnella se. Mikäs sun nimi on? Joo. Juho. Kiva tavata, Juho. Mun nimi on... Okei, nyt se nimi tulee. Nyt tarkkana. Viinen. Miten mä en kuullu sitä? Miten tää voi olla mahdollista? Ja mitä toikin nyt ajattelee, kun mä tälleen tuijottelen sitä? Anteeksi, mikä se sun nimi olikaan? Joo. Viinen. Mitä? Se meni taas ohi. Ei voi olla todellista. No mutta, mennäänkö sisään? Joo, mennään. No ei kai mun tarvitse ton nimeä tietää. Moro Juho, kuka tää uusi kaveri on? Apua! Tässä on mun ystäväni. Okei, mutta kuka hän on? Me ollaan tunnettu jo monta minuuttia. Okei, kiva. Mutta mikä on hänen nimensä? Hänen nimensä on...